Moi kaikille, tänään on taas joulukalenterin unbox-video. Ja nyt avataan jo kolmas luukku. Niin, nyt mietin se tässä. What is this? What is this? What is this? Tää takaluketta on plush, eli poskikuuna. Tällainen ihana penkki. Aika vaalea. Tää menee takas tonne sisälle kuitenkin, että älkää ihmetelkää. Niin, nähdään seuraavan videon parissa ja tältä erää se olisi moi!